Tultiin tänne Ahtialaan kattelemaan maisemaa. Rantti, sulla oli kakkahätä, ne tekee kakka nyt sinne. Kakalle. Tee nyt Rantti se kakka, jook. Voi kun siihen nyt kakka tulla putkahtaisi. Onko tässä vanha Ahtialan tie mennyt tästä näin? Milloinkohan toi tuli? Mulla ei ole mitään muistikuvaa, että milloin toi tohon tuli. Tällä seudulla niin vähän liikkuneena. Mutta tää se oli ennen tie tästä tänne. Tonne ja tuolta. Mutta milloin se muuttui, niin sitä mä en tiedä. Rontti, tees nyt se kakka. Meidän pitäisi olla kohta Soltissa. Pitäis Solttiin mennä sunistella. Rantti, kakka. Voi kun se kakka nyt tulla tupsahtaisi. Eikö se nyt tulla tupsahda? Tää on jännä kyllä tää Rontti, kun saatana tää ettei sitä paskaa paskattaa, mutta en paskanna, jos ei oo hyvät hajut. Se on se juttu. Sitä mä ihmettelen monesti. Et jos meillä ihmisillä olisi yhtä vaikeeta toi sonnan tekeminen, niin siihen menis aikaa. Rantti, lähetään! Ei se sitten tee kakkaa, saatana. Sitten se jokeltaa vaan, että paskattaa. Tee nyt se kakka. Ai täällä olisi ollut paremmat hajut. Tee siihen nyt se. Lähetään! Mihinköhän se nyt on menossa? On toi vaikeeta toi kakan tekeminen kyllä. Rantti, lähetään, tu. Ei, kyllä tuolla vetää joku puoleensa. Mikähän täällä nyt vetää puoleensa? Nyt se söi heinää, nyt se oksentaa. Voi kun se teki sen kakan. Mä en tiedä mikä juttu silloin, että se vetää tuot heinää turpaan. Sitten kohta se puklaa. Tätähän se on tehnyt ihan pennusta saakka. Sieltä tulee kohta sellainen heinätuppo, tai sellainen epämääräinen tuppo. Kai se puhdistaa mahaa tai jotain. Puklautan nyt. Tuleeko vihreitä vai minkälainen tuppo tulee tänään? Tuliko sieltä heinää? Kun sieltä tulee sitä heinää tullessansa. Onko sillä suupiilissä heinää? Ei oikein enää. Rantti, lähetään. Tu. Hei, tänne nyt. Nyt lähettiin. Rantti, nyt mennään. Noni, mennään nyt. Joo, me lähetään kyllä jatkaa matkaa. Että jos ei tää nyt sitten tähän tee tätä, niin ei me ruveta ihmettelemään. Nyt lähetään, Rantti. Vittu, ja sieltä tulee just linjaa. No, mahtuu se kai tuohon pysähtyyn. Sitten me lähdetään. Toivottavasti toi nyt vittu ei tuohon pysähdyssä. No kyllä se vaan saatana siitä. No on siinä kyllä linja-auton mentävä reikä. Antti, kakalle nyt. Oli pakko pysähtyä, saatana, kun Rontti ilmoittaa, että kakattaa. Niin tohon, vedin tuohon reunaan silleen, että ei se siinä kyllä kenenkään menoa pitäisi estää. Pitäis päästä ihan jees kulkemaan linja-autolle. Rantti, lähetäänkö? Joo. Noniin, sit lähetään menee eteenpäin.